Kuulemma YouTubessa saa paljon kahtojia, kun tekee niitä motovlog-videoita. Semmonen pikku mutta. Pitää muuten kattoo. Oho. Mikäs tää on? Ei tää kyllä toimi tänään vielä. No täällä mulla onsia bensaa. Mikähän tässä sitten on? Ei nää toimi päivääkään. Nää vehkeet. No oli silleen hassusti käynyt, että oli mennyt tuolta Kampiaksilin päästä se poikki se kiila. Tarkistaa. Noin, sieltä kolosta. Ja täytyy vaan hommata se äkkiä uusi semmonen. Semmonen pitäis nyt vielä hommata äkkiä uusi. Mikä nyt tuossa näkyy. Tulee sinne päähän. Kieppuu muuten tyhjää. En edes kyllä tiedä kuvaako tää, mutta toivotaan. Joo. Ei oo tosiaan tullut tehtyä videoa pitkään aikaa. Ja suurin osa on ollut siitä syystä, kun eihän tää vehje oo pelannut. Oonhan mä tällä nyt kesällä jotain... Kesällä ehdin väristelee monessa miitissä, mutta... Muuten tää on kyllä ollut talven ajan niin tallissa, koska en mä tiedä. Tässä on todella huono niin tyhjäkäyntiä ja sun muuta. Mutta tänään mä sain tän toimii jotenkin. Elikkä täällä voi napata huippuja. Huippuja voi täällä vähän Täällä pystyy napsiin aika hyvin huippuja, mutta toi tyhjäkäynti, niin se... No... Se ei vaan toimi. Ja onhan täällä nyt vähän muttia, kun tosta irtos toi ruuvi, niin mulla on kytkin vähän vapaana tässä ja sille ei ollut motivaatio muutenkaan kuvailla. Ja sitten se magneeton kiila meni poikki. Sitten mä olin niin laiska muutamaan päivään, että mä en jaksanut mennä lähteä ostamaan sitä mistään. Ja sitten mä ajattelin, että no ehkä mä väsään sen itse, niin vähän näytin rautasahaa ja viilasin itselleni magneeton kiila, mistä kaupassa pyydetään 3 €, niin mä väänsin semmosen 5 minuutissa. Ja nyt tää toimii ihan hyvin. No, semi hyvin. Ja valot tässä ei tietenkään pelaa, miksi pelais? Siellä on joku ottalampu edessä. Ja takana on kyllä valo, mutta ei tietenkään jarruvalo. Tässä valokin laittaa tästä kuntoon. Virtalukkoa ei oo. Tässä oli kyllä kesällä oli kaikki osat silleen, tai niin onhan ne osat tallessa, mutta niitä ei oo nyt vaan kiinni. Ja tää on niinku ihan paska tää tyhjäkäynti. Tyhjäkäynti on aivan susi. Tuli tosiaan tossa hommattua tähän sitten kesällä mikkikin. Semmonen kuin Degree-niminen mikrofoni. Ja tästä suositeltiin tätä sen takia, koska tää tukee kaikkia GoPron noita taajuuksia 20 Hz 20 kHz. Ja mitä tää mikki maksoi, niin se oli jotain tyyliin 2 € Kiinasta. Ja ihan hyvin, mitä mä ekoja testejä testailin, niin aika hyvin tästä kuuluu ääni, mutta kumminkin editoinnissa se on ihan syvältä. En yhtään ihmettelis, vaikka ois. Ja silleen mitään videoa tässä on ehtinyt tekee edes. Joulukuun 15. päivä ja 21. loppuu hommat ja alkaa loma. Tammikuussa tietenkin tulee kortti. Tuo autokortti. Sitten parin viikon päästä kuorma-autokorttia ja sitten parin
kuukauden päästä sitä kuorma-auto, siis niinku rekkakorttia, CE-korttia. Ja toivotaan nyt, että ei tulisi mitään sakkoja sun muita pidätyksiä korttihankkeeseen. Sillä kyllähän tässä on nyt hillitön hinku päästä ajaa autolla. Tämmöstä kun rassia on vetänyt mopolla 3 vuotta, niin ei Jeesus. Varsinkin kun tää nyt viimeisin mopo, mikä mulla alla on. Mullahan on siis ollut 4 mopoa aina. Niistä sanotaanko, että 2 on ollut hyviä mopoja. Mä sain tän vekottimen niin halvalla silloin kesällä, että oli pakko ostaa tää. Tää oli puolet siitä hinnasta, millä mä myin sen Enska-derpin, mikä on nähty aika monessakin videossa. Niin siitä puolesta hinnasta niin ostin tämän. Onhan tässä nyt muuttia tullut talvella aika paljon vastaan. Ne siinä jäähytysnesteen korkki lensi jonnekin, ei mitään hajua minne se lensi. Sitten on... No mittaristo ei ole ikinä toiminutkaan ja valot lakkas toimimasta jossain kohtaa ja onhan tää tämmönen patenttivehjä, mutta ei oo silleen kiinnostusta alkaa laittelee hassaan rahaa enää mopoon, kun pitäis autokin siinä jossain kohtaa ostella. Oho, lintta saa. Myin Enska-derpin, sain siitä summan rahaa ja siitä puolella hinnalla ostin tän, niin mä sain tässä mukana kumminkin vakioputkeen ja tehiputkeen ja vähän viripyttyä sun muuta, mitä nyt kaikkea 70 cc tarvitaan ja sitten noi smotot tietenkin, siis smotot, vanteineen päivineen, nekin vielä. Tää on aivan vitun laitonta. Vaikka mulla on nastat takana, niin aika hyvin. Tällaisella heittolumella. Ja muistakaa, ne jalat pidetään tapella. Ei mitään jalkoja maahan, se ei oo mitään lintaa. En mä tiedä kuuluuko äänestä kuinka paljon tää huutaa, mutta huutaa ainakin ihan vitusti. Kui vittu. Sopivan liukasta sanoisin minä. Kaikkia poliisi tulee perässä, no ei sentään. Heitetään tänne näin. Okei, nyt tää näyttäis, että se aloitti ton laskennan. 30 sekkaa mennyt. Laitetaan povi taskuun. Laitetaan hanskat käteen.
Poljetaan polkinta. Ai niin, se on muuten vaihepesässä. Ehkä se kannattaa ottaa pois. Ja sitten vaan testaamaan paljonko tämmöset rassit kulkee talvella. Pitkilläkö meinasit? No niin, hyvä, ottihan se pois. Muna-asento. Noin. Joo. Niin. Maksiminopeus 87,7. Pysäytä.